kulma. Rentoutushetki. Mitähän meillä on seuraavaksi? Ei. Joo, meillä on rentoutushetki. Tänään on ollut kiva päivä, mutta nyt on aika rauhoittua. Voit tehdä tämän rentoutuksen, kun jokin harmittaa, tai olo on levoton, tai haluat ottaa hetken ihan rennosti. Rentoutukseen tarvitaan hiljainen, rauhallinen tila. Voit sulkea silmäsi, jos haluat. Kuuntele ohjeita ja ota mukava asento. Rentoutuksesta tulee mukavan rento-olo. Tule mukaan rentoutukseen. Voit ottaa pehmolelun tai painokäärmeen kaveriksesi. Voit joko istua tai maata patjan päällä. Voit myös laittaa viltin päällesi. Ota mukava asento. Kas näin? Onpa mukavan lämmin pesä. Laita kädet rennosti syliin tai vartalon viereen. Kurkota käsillä kohti kattoa, sormet pitkinä ja venytä jalkoja niin pitkälle, että tunnet jaloissa ja käsissä venytyksen. Päästä nyt jalat ja kädet ihan rennoksi. Venytä jalat ja kädet vielä uudestaan pitkällä. Ja päästä ihan rennoksi. Nyt on mukavan rentoutunut olo. Nyt voit sulkea silmät, mutta kuuntele tarkasti. Pian kuulet musiikkia. Kuvittele itsesi mukavaan ja turvalliseen paikkaan. Voit rauhallisesti silitellä pehmolelua sylissäsi. Hengitä keuhkot täyteen ilmaa ja puhalla hitaasti suun kautta ulos. Ja uudestaan, nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Voit tuntea, kun vatsa nousee ja laskee. Jatka rauhallista hengitystä samaan tapaan. Hyvä. Voit miettiä, mikä on ollut tänään aivan erityisen kivaa. Mikä sai sinut tänään iloiseksi? Mikä nauratti? Voit alkaa liikutella rauhallisesti varpaitasi ja sormiasi. Pidä vielä silmät kiinni. Voit rauhallisesti ravistella jalkojasi ja käsiäsi. Voit avata silmät. Olipa kivaa. Rentoudutko sinä?